Tervetuloa Soiniin, iltapäivä. Täällä on hiukan kolea, mutta tunnelma on tiivis, voisi sanoa jopa kuumeinen. Palkintopotissahan on hiukan yli 100 000 markkaa. Seppo Räty, tuossa kädessä on noita palkintokuoria. Kuinka monta niistä aiot luovuttaa kisan jälkeen? No kyllä tarkoitus on päästä mahdollisimman halavalla vielä tässä vaiheessa, mutta toivottavasti joku jotakin haluaa. Moni on arvuutellut, mikä on Seppo Rädyn kunto. Tiedätkö sitä tarkalleen itsekään vielä? No ei sitä kyllä tiedä, kukka en tiedä. Onko täysivauhtisia heittoja alla yhtään? No ei ole vielä yhtään. Kohta voi olla. Kilpailu on saanut kuitenkin valtavasti julkisuutta ja heittäjät ovat keskittyneet tähän toden teolla. Onko tämä hyvä tapa aloittaa kausi kilpailulla, jossa heti on selkeästi paineita? No en mä niinku parempaa ideaa keksinyt. Että kyllä se mun mielestä pitää olla kunnon aloitus. Kuitenkin Suomen ykköslaji on ollut monta vuotta, niin pitää mun mielestä olla näyttävää. Asian arvoinen aloitus. Hetken kulttua näemme sitten, mihinkä Sepon rahkeet riittävät ja mihinkä riittävät muiden rahkeet. Ainakin yksi mies on täällä kentällä sellainen, jonka sormet syyhyä tällä hetkellä päästä kokeilemaan, kuinka pitkälle keppi lentää. Nimittäin Matti Närhi heitti viime kaudella täällä Soinissa nimenomaan 88-24. Mutta näyttö ei riittänyt sen takia, että se tuli myöhään. Tuleeko tänä vuonna näytöt tarpeeksi ajoissa? No toivotaan, että tarkoitus ainakin olisi, että karsita kilpailussa parhaimmat heitot. Onko tämä kenttä sellainen, että se suosii tai jollakin tavalla on sulle mieleinen? No en tiedä, että yhden kerran olen viime kesänä käynyt heittämässä ja silloin näytti ihan hyvältä, niin voisi ehkä sitten ollakin. No mitenkäs sinun harjoituskausi on mennyt tähän mennessä? No ihan hyvin, että suurin piirtein ehjänä on jo. Ja tuossa kävin jo Etelä-Afrikassa kisoissa ja sielläkin meni ihan mukavasti, että saan nyt nähdä. Tähän kisaan lähden kuitenkin pikkusen epävarmalla tunteella, että ei ole ihan vielä sillä niin kuin tekniikka sillä huomissa. Niin sulla on vähän ollut aina ongelmia sen kanssa, että pönkkäjalka ei tahdo pysyä oikein paikallaan ja heitto menee yli. Onko siihen löydetty parannuskeinoja? No kyllä me on koko talvista koetettu parantaa ja muutamissa harjoituksissa on jo onnistuttu, mutta en tiedä miten sitten kilpailussa tulee käymään, että nythän tuon näkee sitten. 20 000 tiedossa, jos Rädyn Seppo kaatuu. Kaatuuko tänään? No kyllä mä ainakin kovasti yritän. Millä tavalla se teitä motivoi tällainen rahasumma? No erittäin hyvin motivoi, että voiko enää parempaa motivaattoria olla. Onnea matka. No kiitos. Niin Ilkka Kanerva, mitä sinä olet mieltä tällaisista kisoista, jotka järjestetään vain yhden lajin puitteissa ja vähän tällaisesta näytöstyyliin? No musta tää on ihan erinomainen kevään merkki nyt sitten siirtyä kohti kuumaa kesää kilpailukautta ajatellen ja mä ainakin tykkään tällaisista vähän erikoistuotteista, että ja täällähän nyt yleisönkin määrä näyttää siltä, että tälle on kysyntää. Eli vähän pitää olla tässä yleisurheilussakin tämmöistä show-meininkiä. Niin, en tiedä, onko tämä edes showta, että tässä on niin kuin totinen tosi, mulla on tässä kymmeniä tuhansia markkoja käsissäni Sepon mulle ojentamana, jotka on tarkoitus sitten pistää jakoon sen mukaan, miten tulokset näkyy ja se antaa pientä kiihoketta tähän kilpailuunkin. En mä pidä tätä pelkästään showna, että tässä on hyvä tämmöinen urheilullinen tulokulma. Tässä puhutaan nykyajan ihmisen kieltä tämän kilpailun järjestämisen muodolla. Eli tulevaisuudessa voisi enemmänkin järjestää tällaisia kilpailuja, jossa vain otetaan yksi laji mukaan ja järjestetään jotakin muuta siihen taustalle. Yksi tai kaksi tai kolme ei siellä ole merkittävää. Ei tarvitse olla koko repertuaari aina tietystikään, vaan tämmöiset erikoispiikit on erittäin mukavia. Ja mä ainakin pidän tällaista niin koko yleisurheilun kuvan kannalta piristävänä. Ja näin kilpailu on valmis alkamaan ja tässä sitten heittojärjestys. Kilpailun avaa Sami Saksio. Pietari Skyttä heittää toisena, Kimmo Kinnunen kolmantena, Aki Parviainen neljäs, Mick Hill viidentenä, Matti Närhi, joka omaa kenttäennätyksen kuudentena, Steve Backley seitsemäntenä ja kierroksen päättää aina Seppo Räty. Ja näin on kaikki valmista. Ensimmäinen heittäjä Sami Saksio on vauhdinottoradan päässä. Suomalainen yleisurheilu kesä 1998 on valmis alkamaan. Ja sieltä lentää Nemet ja tulee tuonne lähelle 80 metriä. Hyvä amaus Sami Saksiolta. Saksio, joka viime vuonna voitti Kalevan kisoissa Suomen mestaruuden. ...77-60 oli Sami Saksion tulos, kun toisena vauhdinottoradan päässä Pietari Skyttä, 22-vuotiaiden Euroopan mestari viime kesältä. 81-58 oli silloin tulos. Hiukan matalana lähtee tuo ja jää alle 70 metrin.
69.04 oli Kinnusen Pietari Skytän tulos, kun heittovuorossa on Kimmo Kinnunen. Viime kesänä Kimmo heitti 82.48 ja juuri täällä Soinissa. Terävästi lähtee tuo Kimmon keihäs ja tulee hyvin lähelle 80, ei kuitenkaan yli 80, tuonne 78 metriin. ...77-63, eli Kimmo Kinnunen kilpailun johtoon 3 sentillä ohi Sami Saksion. Ja tänä kesänähän myös nuo parittomat sentit otetaan keihään heitossa mukaan. Eli 77-63 johtotulos, kun heittovuorossa Aki Parviainen 87-48 viime kaudella. Ja Aki ilmoitti ainoaksi tavoitteekseen täällä 20 000 markkaa. Hyvässä kaaressa tulee. Ja näin olemme saaneet ensimmäisen 80 rajan puhkaisun ja reilun sellaisen. Nyt on räty ahtaalla, se on selvää. Tuollaisella heitolla Parviainen on kiinni kyllä tuossa 20 000. ...82.47 oli Aki Parviaisen tulos ja sillä hän on johdossa, kun heittovuorossa jo Mick Hill. Ja pitkälle tulee tuo Hillinkin heitto, mutta jää alle 80 metrin. Näin Parviainen jatkaa yhä kärjessä. 77.05 oli Mick Hillin tulos, kun heittovuorossa Matti Närhi. 88.28 viime vuonna ja nimenomaan tällä kentällä. Nyt ei tule 80 hiukan alle, mutta hyvä avaus myös Närheltä. Heitto on kuitenkin yliastuttu. Ja nyt sitten heittovuorossa Steve Backley. 3. viime vuoden maailmanmestaruuskilpailuissa, 2 perättäistä Euroopan mestaruutta, 2 olympiamitalia, oli Atlantassa hopealla Seppo Rädyn edellä. Kaksikko on kova kilpakumppani. Hän heitti harjoituksissa tässä jo 80 metriä ja korkealla tulee Backlin keihäs ja tulee yli 80 metriä, mutta riittääkö se tuohon Parviaisen tulokseen? Enpä usko. Eikä riittänyt Steve Backlin tulos 81.43. Hän on kuitenkin toisena, kun vauhdinottoradan päässä on Seppo Räty. Ja kuten näette, hän ei ole vauhdinottoradan päässä, vaan puolessa välissä. Eli vauhti on vielä tuollainen muutaman askeleen vauhti. Pitempi kuitenkin kuin koskaan aikaisemmin tällä kaudella. Tulee sipsutellen ja nyt tulee ensimmäinen heitto. Ja nyt näemme, mikä on Rädyn kunto. Ja herranjestas, sehän tulee yli 80 metriä. Siinäpäs on poilla ihmettelemistä. Ja Sepon hymy kertoo kaiken. Mutta punainen lippu. Yliastuttu yli 80 metriä. Tästä tulee mielenkiintoinen kisa. Ensimmäisen kierroksen jälkeen kärjessä on siis Aki Parviainen. Backley toisena, Kinnunen kolmantena, mutta Räty olisi kolmantena, jos olisi pysynyt heittonsa tuon heittoviivan takana. Ja nyt on vuorossa Kimmo Kinnunen. Toisella kierroksella Sami Saksio astui heittonsa yli. Pietari Skyttä heitti 75.06. Paransi ja nyt siis vuorossa Kimmo Kinnunen 77.63 ja kolmantena tässä vaiheessa. Ja kyllä näkee, että lisää yritystä tuli kaikille tuon Rädyn heiton jälkeen. Kinnunen astuu tämän heittonsa yli. Ja nyt vuorossa kilpailua johtava Aki Parviainen. Nyt täällä juuri rupesi muutaman vesipisarrankin ripsottamaan. Lämpöasteita on tuommoinen 3-4 astetta, eli olot ovat Suomen keväiset. Näinhän sitä voisi sanoa. Keihäänheittoon eivät välttämättä parhaat mahdolliset, mutta kyllähän nämä miehet ovat näyttäneet, että satoi tuolta taivaalta vaikka sitten kissoja ja koiria, niin keihäs lentää. 82-47 Parviaisen paras. Matalalla tulee nyt ja tulee yli 80 metriä. Liian matalalle lähti tuo keihäs. Jos olisi lähtenyt oikeassa kaaressa, niin tuo olisi ollut 85-86 metriä. 82.06 oli Aki Parviaisen tulos, kun vuorossa Matti Närhi välissä Mick Hill astui heittonsa yli. Närhen ensimmäinen oli rikki. Pahasti pettää taas tuo tukijalka tuossa vetovaiheessa, mutta nyt tulee keihäs pitkälle 78 metriin.
77-10 oli tuo närhin tulos, kun vuorossa kilpailussa toisena oleva Steve Backley ensimmäisellään 81-43 ja Parviaisen johtotulos on reilu metriä parempi 82-47. Backleyn heittoja on täällä myös jännittämässä Heli Koivula katsomossa. Backley vauhdissa. Ja vesisateen piiskaamana keihäs tulee korkeassa kaaressa ja tulee tuonne 85 metriin. Hyvin lähellä tuota ympyrää, jos Backley olisi sinne osunut, hän olisi saanut 10 tonnin lisäbonuksen. En 84-29 oli Steve Backleyn tulos, kun vuorossa Seppo Räty. Ensimmäisellään jo 80 raja rikki, mutta Seppo ei pysynyt heittoviivan takana. Nyt siellä kilpakumppanit katsovat huolestuneena. Seppo on tässä vaiheessa viimeisenä vielä ja häviämässä siis kaikille tuo vetonsa. Nyt sataa vettä jo. Keihäs lähtee, mutta ei aivan niin hyvässä kaaressa tule. Ai, tulee tuonne 78 metriin. Mielenkiintoista nähdä nyt, mihinkä se riittää tässä vaiheessa. Ja Seppo astuu heittonsa yli, eli kahden kierroksen jälkeen Rädyn tilipussi on kevenemässä 100 000 markalla. Näin olemme jälleen Soinissa, täällä hiukan vettä sataa, lämpöasteita todellakin tuollainen 3-4 astetta. Kolmas kierros on alkanut, Sami Saksio heitti 77-32, ei parantanut, nyt on heittovuorossa Pietari Skyttä, toisellaan 75-06. Ja tässä vaiheessa Skyttäkin on ottamassa tuota 20 000 markan bonusta itselleen, mutta ei varmasti tyydy tuohon tulokseen. Nyt tulee hyvässä kulmassa keihäs ja tulee lähes 80 metriä. Skyttä tavoittelee kolmatta sijaa tässä vaiheessa ilman muuta ja myös ottaa tuon kolmannen sijaan. Kimmo 78-55 oli Pietari Skytän tulos ja sillä hän tuli nousi kolmanneksi tässä kilpailussa, ohitti Kimmo Kinnusen, jonka paras 77-63 tähän mennessä. Kimmohan on ollut mukana kolmissa olympialaisissa, Soulissa 10, Barcelonassa 4 ja Atlantassa 7. Nyt lähtee matalassa kaaressa ja tulee tuonne 75 metriin, Kimmo astuu heiton yli. Aki Parvien on heittänyt 2 kertaa ja kummallakin kerralla yli 82 metriä. Hän oli MM-kisoissa viime vuonna paras suomalainen 8. Silloinkin 82-80, nyt paras 82-47. Mutta jos keihäs lähtee oikeassa kulmassa ja nyt lähtee taas liian ylös, mutta 80 kuitenkin. Niin jos Aki saa lähtemään heiton kunnolla, niin kyllä Backley on silloin vielä uhattuna. ...79-70 oli tuo Parviaisen tulos, kun heittovuorossa Mick Hill. 77-05 ensimmäisellä heitollaan, niin se on hänen parhaansa tähän mennessä. Koukku jalalta lähtee tuo heitto oikeastaan pelkällä kädellä, mutta tulee tuonne 77-78 metriin. Hill astui tuon heittonsa yli, kun vuorossa on Matti Närhi. Hän on heittänyt tällä kaudella jo Etelä-Afrikassa 84-24, mutta tässä kisassa vain 77-10. Ja koukku polvesta lähtee tuokin heitto ja tulee aivan pahasti tänne sektoriin ja 70 metriin. Yliastuttu oli siis tuo Matti Närhenkin heitto, kun vuorossa Steve Backley kilpailun ykkönen 84-29. Backleylle kesä on haasteellinen, sillä hän on 2 aikaisemmassa Euroopan mestaruuskisoissa voittanut kultaa ja nyt hakee tuota 3 putkea. Se olisi harvinainen putki, jos hän kolmannen Euroopan mestaruuden ottaisi. Ja se on mahdollista, sillä Jan Zelesny on loukkaantunut. Zelesny ja Backley ovat harjoitelleet talvella yhdessä.
Selesnin valmentaja Jan Pospisil on toiminut myös Backlin valmentajana ja se kyllä näkyy, jos seuraatte tarkasti tuota heiton loppuvaihetta. Tässä näin hän tulee nopealla tempolla tuohon viivalle ja hienossa kaaressa tulee jälleen keihäs ja tulee pitkälle. Tulee sinne 84 metriin lähelle tuota ympyrää tuolla alastulopaikalla, joka siis, jos siihen ympyrään osuu, se on 10 tonnin lisäbonus. Tuon Backlin heiton loppuosa on todella, se on muuttunut ja tässä näemme, siinä on selesnimäisiä piirteitä, erittäin nopeasti tuolta tullaan ylös, joskin tuo viimeinen askel on aika pitkä. 83.40. Ei parana, mutta on kilpailun toiseksi pisin heitto ja hän on tällä hetkellä kärjessä. Kun kolmannen kierroksen päättää Seppo Räty ja Seppo on pelannut tässä vähän semmoista upporikasta ja rutiköyhää. Kaksi heittoa, kaksi yliastuttua. Ensimmäinen yli 80 metriä, eli se kyllä jo näytti suomalaishaastajille, että missä mennään. Nyt on mielenkiintoista nähdä, pysyykö Seppo viivan takana vai lisääköhän paineita pojille. Moni epäili Sepon kuntoa, kun tänne tultiin, että hän ei missään tapauksessa 80 pysty. No ensimmäinen heitto näytti, että pystyy. Toivottavasti tämä vesisade ei nyt vaikuta olosuhteisiin niin paljon, että Räty tuon rajan alle jää. Vauhtia löytyy ainakin kunnolla. Pysyykö viivan takana? Pysyy, mutta 75 metriä. Ja nyt Seppo mittauttaa tämän tuloksen. Ja tuosta hidastuksesta hetken kuluttua varmasti näemme, että kun Seppo otti nyt lisää vauhtia, niin tästä vauhtia ei saatu sovellettua. Heitto lähti tuolta sivusta ja korkealle ja aika ahnaasti viivalle tulee Seppo tälläkin kertaa. 75-14. Mutta tuolla tuloksella hän on yhä kaikkien suomalaisten takana. Neljäs kierros alkaa. Sami Saksio ensimmäisenä vuorossa 77-60 ensimmäisellään. Saksiollakaan vauhti ei ole vielä kova ja aika sivuun lähtee tämäkin veto ja tullaan aivan sektorin pintaan ja hiukan yli 70 metriä. Hän astuu tuon heiton yli. Pietari Skyttä heitti kolmannellaan 78-55 ja hän on kolmantena tässä kilpailussa. Pietari on parantanut jatkuvasti. Saa nähdä, joko tällä heitolla 80 menee rikki. Hyvin tulee keihäs ja ei aivan tule tuonne 80, mutta kyllä Skyttä parantaa 79 ja risat. 79.02 olivat ne risat ja nyt tänne Sohinin kentän päälle tuli lumikuuro. Eli nyt täällä pidätellään hiukan aikaa sadetta ja odotellaan, että tämä lumisade menee tästä ohi ja sen jälkeen sitten kilpailua jatketaan. Kimmo Kinnunen ei uhmaa lumisadetta. Pohjoisen karskimies kun on. Viis siitä vaikka taivaalta ryöpsähtelee lumikuuro. Kinnusen keihäs lähtee. Ja tulee tuonne 73 metrin erikoisissa olosuhteissa tätä kauden avauskisaa käydään. Ja Kimmo astuu tuon heittonsa yli. Nyt on vauhdinottoradan päässä Aki Parviainen. 82.06. Tasaisesti pommittanut 80 rajaa. Hänen neljäs heittonsa hyvin lähtee ja tulee jälleen. Tulee yli 80 metriä. Parviaisen heitto on tyylillisesti aika lailla mallissa ja nyt hidastuksesta varmasti näemme, kuinka hän tuon loppuun tulee ja saa keihään lähtemään hyvin vakaalle heittoradalle. Aavistuksen verran liian pitkä on ehkä tuo viimeinen askel. Ei parantanut. Englantilaisille nämä olosuhteet ovat varmasti erikoiset. He hämmästelivät jo tänne tullessaan, että voidaanko todella järjestää kilpailu, jossa on vain yksi laji ja miesten keihään heitto. Hill 77.05 ensimmäisellään ja nyt tulee tuonne 75 metriin. Mutta hän astuu tuon heiton yli.
Matti Närhelle tämä kilpailu on ollut tähän mennessä pettymys. 77-10 hänen parhaansa. Hän on heittänyt tällä kaudella siis jo 84-24. Ja Matti heittää vähän niin kuin kotona. Hänellä on tukulaissuhteita tänne. Ja kannustus on sen mukainen. Nyt tullaan tuonne 76 metriin. Mutta Matti astuu heiton yli. Vaikka olosuhteet ovat sitä, mitä ne ovat, niin joka kolmas soinilainen on tullut tänne kentälle. Täällä on 1000 katsoja ja kun Soinissa on 3000 asukasta, niin se on melkoinen saavutus pienelle kunnalle, joka tänään juhlii 130-vuotis syntymäpäiviään. Steve Backley juhlii puolestaan tällä hetkellä tämän kisan ykköspaikkaa. 84-29 on Backleyn paras tulos. Ja kun tuossa ennen kilpailua Backleyn kanssa keskustelin, niin hän sanoi, että olosuhteet ovat nyt sitä, mitä ovat, mutta hän on tullut heittämään tänne pitkälle. Hän haluaa näyttää suomalaisille keihäänheittokansalle, että myös britit osaavat heittää keihästä. Ja Backley hän on ollut meidän suomalaisten heittäjien kiusana vuodesta 1992 lähtien, jos olympialaisia ajatellaan. Ja jälleen tulee korkealla ja tulee yli 80 metriä. Backley on varmassa kunnossa. Kyllä on hienoa nähdä tuo varmuus Backleyllä. Hänhän on harjoitellut siis Jan Pospisilin johdolla yhdessä Jan Selesnin kanssa. Ja nyt on painotettu nimenomaan herkkyyttä. Aikaisemmin Backley vannoi voiman nimen vähän niin kuin Seppo Räty, mutta nyt tuohon heittoon on tullut lisää herkkyyttä ja se näkyy kyllä 81-64 oli tämä tulos. 81-64 hän ei paranna, mutta on vankasti kisajohdossa kaikki heitot yli 81 metriä. Kun neljännen kierroksen päättää Seppo Räty, 75-14 oli tuo hänen kolmas heittonsa, joka siis oli ensimmäinen, jonka Räty mittautti. Tällä hetkellä Räty on menettämässä nuo vetonsa, eli 100 000 markkaa. Yleisö kannustaa Rätyä ja ensimmäisellähän Räty näytti, että kunnossa on, mutta nyt pitäisi pysyä tuo heittoviivan takana. Se on pelin henki. Hidas on vauhti. Korkealle lähtee keihäs, mutta ei tule kuin 70 metriin. Ja Seppo kävelee yli. No niin, siinä varmasti pulssi rupeaa pikkuhiljaa nousemaan. 4 kierrosta heitetty ja Räty viimeisenä. No niin, Seppo, 5 miestä edellä, 100 000 menossa. Mistä nyt kiikasta? No, passailla tota vauhtia tuossa vielä pari kiekkoa. Sulla on pikkusen ollut vauhdin kanssa ongelmia. Millä tavalla se saadaan korjattua? Tuo äsken oli hyvä, mutta passasi siinä just askelle kohdalle. Nyt sitten ehkä vähän pannaan tuota voimaa taakse. No mihin on ainokset tänään? No, en mä tiedä. Tuonne Backleyn lukemiin. Voi olla. No entä Saki, sulla on ollut aika tasaisia sarjoja, tai joo, tasasta sarjaa, kaikki on tullut 80. Joo, mutta ei ole vielä ajoitus ihan kohdilla, että sinne tässä saa tietää Sepon, niin se viimeisellä kuitenkin heittää ohi ja se ei parana. Eli tuonne 85 pintaan pitäisi saada? Kyllä. Se nähdään pian. Kiitos. Ja näin olemme jälleen Soinissa. Tälläkin hetkellä pikkasen lunta ripsottelee. Vauhdinottoradan päässä Pietari Skyttä 79.02 edellisellä heitollaan. Pietari on parantanut jatkuvasti ja tuo 80 raja, se on hänen tavoitteenaan seuraavalla heitolla. Skyttä heitti viime vuonna ennätyksensä 83.28. Oli sitä ennen 2 kautta loukkaantunut. Viime kaudella otti nuorten 22-vuotiaiden Euroopan mestaruuden, mutta nyt ei paranna. Ja hän astuu heittonsa yli. Ja nyt heittovuorossa Kimmo Kinnunen. Kimmolla on tulos vain ensimmäiseltä kierrokselta 77-63. Sen jälkeen 3 yli astuttua. Kimmohan voitti Tokiossa 91 maailmanmestaruuden. Oli Stuttgartissa 93-2. Sen jälkeen vuonna 96 oli olympialaisissa 7. Atlantassa.
Moni on pitänyt Kimmoa jo entisenä heittäjänä, mutta sitä hän ei ole, vaikka viime vuoden parhaaksi jäi 82-48. Aivan viivaa nuolen tulee Kimmo ja 70 metrin yli, tekniikka on vielä hakusessa. Hän astuu heittonsa yli. Tilanne on tällä hetkellä tässä, kun kolme miestä on jo heittänyt viidennen kierroksen heittonsakin. Kaikki ovat astuneet yli, eli Bäckli johtaa, Parviainen toisena. He ovat ylittäneet 80 ja sitten Pietari Skyttä 79-02 ja Seppo Räty vielä tällä hetkellä kahdeksantena. Saas nähdä kuinka käy, kun nyt on heittovuorossa Aki Parviainen. Ja nyt tulee korkealla ja tulee yli 80, mutta ei parana Parviainen 82-47. Päätään puistelee mies ja tuosta hidastuksesta voimme katsoa sitten, että mitä siinä loppuvaiheessa tapahtui. Hyvin tullaan tähän asti, mutta hiukan sieltä sivusta lähtee ja lähtee sitten sen verran väärälle heittoradalle, että ei parana 80-21. Mick Hill kuuluu kilpailun sarjaan pettymykset 77-05 tähän mennessä ensimmäisellään tuo tulos, sen jälkeen kolme yliastuttua. Sivusta lähtee koukku polvella, eli pelkästään kädellä tuo veto tulee tuonne 75-76 metriin ja hilastuu heittonsa yli. On Matti Närhen paras tulos tähän mennessä. Ja aika lailla antaa taas jalka periksi tuolla ja nyt tulee kuitenkin tuonne 77-78 metriin. Se on siinä ja siinä, että Närhi nyt parantaa, mutta ei missään tapauksessa voi olla tyytyväinen tähän tulokseen. Tästä näette hyvin, kuinka tuo jalka pettää alta. Tuo tukijalka pitäisi pysyä suorassa, mutta se ei pysy ja se vaikuttaa sitten näihin Matin tuloksiin. 77-08 oli Närhen tulos. Steve Bäckli kävi tuossa välissä heittämässä, astui yli pitkän heiton, mutta tuli tossun verran yli. Kun vuorossa on sitten Seppo Räty ja nyt katsotaan, saako hän tuo vauhdin kohdalleen. 75-14 tähän mennessä paras ja Sepolla on nyt kaksi kierrosta, kaksi heittoa aikaa pelastaa tilipussinsa. Räty on tällä hetkellä vielä viimeisenä. Rajua kannustusta, pysyy viivan takana. Tulee korkealla keihäs, mutta ei paranna Seppo Räty. Kaikki jää viimeisen varaan. Ensimmäisellään siis hän heitti yli 80 ja tuli yli. Nyt jää viimeisen varaan ja Seppo vaan naureskelee. Annas katsoa, kuinka miehen käy. Ja tässä tilanne viiden heittokierroksen jälkeen. Bäckli johtaa, Parviainen Skyttä ja Räty edelleen kahdeksantena. 77-10 on siellä Närhi, 77-60 Saksio ja 77-63 Kinnunen. Siinä lähimmät tavoiteltavat Sepolle, kun viimeinen heittokierros alkaa. Ja sen aloittaa siis Sami Saksio. 77-60 tähän mennessä ja nyt on Samilla paikka parantaa ja keihäs tulee. Ja tulee tuonne 77 metriin. 77-06 oli Saksion tulos, eli hänen parhaakseen jää tuo ensimmäisellä heitetty 77-60. Kun viimeistä kertaa vauhdinottoradan päässä on Pietari Skyttä, 79-02 hänen parhaansa, hän on tässä vaiheessa kolmantena. Kovat ovat karjaisut ja tulee tuonne 80 pintaan, ei kuitenkaan paranna, noin 78 metriä Skytän heitto tällä viimeisellä heittokierroksella. Tässä näemme, Pietari vetää aika lailla takakenoon itsensä tuossa vetovaiheessa ja lähtee sieltä sivusta. Tukijalka pysyy hyvin kasassa, mutta 78-07 mittaa. Nyt on Kimmo Kinnunen viimeisen kerran vauhdinottoradan päässä ja Kimmolla on onnistunut vain ensimmäinen heitto 77-63.
Kimmon tekniikka on ollut aika lailla hakusessa vielä. Eikä tuolla tekniikalla kyllä 80 rajan puhkaisua voi olettaa syntyvän, mutta kaikkiaan on mahdollista. Katsotaan, kuinka Kimmo saa tuon heittonsa kasaan nyt tässä viimeisessä heitossa. Yleisö kannustaa. Joka kolmas soinilainen on siis täällä kentällä. 1000 katsojaa, vaikka välillä piiskaa lunta ja rakeita ja vettä. Kinnusen keihäs tulee, mutta ei paranna tuonne alle 75 metriä. Ja hän astuu yli. Aki Parviainen on nyt tulossa viimeistä kertaa heittoradan päähän. 82-47 on hänen parhaansa. Ja niin kuin Aki sanoi, niin viimeisellä on vielä parannettava, sillä Seppo tulee takata. Aki innostaa yleisöä myös kannustukseen. Ja yleisöhän tottelee. Ja nyt on Parviainen vauhdissa viimeistä kertaa tässä kisassa. Raju on repäisy. Ja keihäs tulee kyllä hyvässä asennossa, mutta ei saa aivan tarpeeksi korkeutta. Ja yli 80 metriä joka tapauksessa. Hän on ainoa suomalainen, joka hyväksyttävästi tässä kisassa on tuon 80 ylittänyt. Ja teki sen kyllä viidellä heitolla kyllä. Aika lailla venyttää tuota viimeistä askelta. 80-80. Mikil on viimeistä kertaa vauhdinottoradan päässä. Hänellä on vain yksi hyväksytty tulos ensimmäisellä 77.05. Aika sivusta ja koukku jalalla tuo hillin veto lähtee siis pelkästään kädellä eikä paran astu yli. Hänen parhaakseen tänään 77.05. Matti Närhi 77.10 hänen parhaansa tähän mennessä. Parantaa pitäisi ja pitäisi reippaasti. 80 raja on varmasti Närhen tavoitteena, kun viimeisen kerran hän lähtee vauhtiin. Raju on veto ja hän tulee perässä yli ja keihäs putoaa tuonne 76-77 metriin. 77-10 Närhen paras tänään. Ja tässä on kilpailun kärkinimi Steve Backley 84-29. Viidennellään hän astui yli, heitti tuonne 85 metrin pintaan senkin kaikilla heitoilla, hyväksytyillä heitoilla yli 81 metriä, eli Backley on kunnossa. Nyt on mielenkiintoista nähdä, pystyykö hän parantamaan, sade on lakannut, eli olosuhteet ovat sen osalta hyvät. Backley ottaa pitkän vauhdin, hän on selkeästi näistä heittäjistä valmiin, tekniikka on hyvin kohdallaan. Pysyy viivan takana ja tulee korkealla ja tulee pitkälle. Nyt ollaan siellä maailman kärkituloksessa tällä hetkellä. Se oli mahtava heitto Steve Backleyltä. Kerrassaan upea, 87, ehkä 88 metriä. Olipas komea heitto Backleyltä, hän käy itsekin katsomaan tuota mittaa. Näin näemme. Hienosti lähtee ja pysyy juuri ja juuri viivan takana. 87-58. Ja sillä tuloksella, uskallanpa sanoa, kun yksi heittäjä on jäljellä, viedään voitto. 87-58, Steve Backley. Tuohon ei Seppo Rädyllä ehkä vielä rahkeet riitä, mutta nyt pitäisi 80 mennä puhki, muuten tilipussi köyhtyy pahemman kerran. Seppo Räty viimeisen kerran vauhdinottoradan päässä 75-14 ja siellä on lähinheittäjä 77-10 Matti Närhi. Sitten 77-60 Sami Saksio ja niin poispäin. Räty viimeisen kerran vauhdissa. Ja nyt se kuuluisa viimeinen heitto tulee ja tulee, mutta ei kanna. Ja Räty. Jaksaa hymyillä, vaikka 100 000 meni. Ja näin Seppo onnittelee siellä parempia ja poilla hymyä piisaa.
Rädystä tuli kertaheitolla suomalaisten kovin sponsori tähän tälle kaudelle, sillä tuo 20 tonnia merkitsee samaa kuin minkä Urheiluliitto on luvannut EM-kisojen pronssimitalista. Seppo pelasi upporikasta ja rutiköyhää ja köyhtyi. 72-83 tuo viimeinen heitto. Harmi, että se ensimmäinen meni yliastutuksi. Räty tämän kilpailun viimeinen. Ja näin on sitten Seppo Räty ja Ilkka Kanerva jakamassa noita kirjekuoria. 20 000 markkaa jokaiselle suomalaiselle, joka löi rädyn tässä kilpailussa. Ja viisi suomalaista sieltä löytyy. Aki Parviainen, Pietari Skyttä, Sami Saksio, Matti Närhi ja Kimmo Kinnunen. Kaikille siis 20 000 markkaa tuonne urheilijarahaston tilille. Sieltä voi sitten rahaa nostaa harjoituskuluja vastaan. This day's draw. Very happy. You know, I think it's a personal best for maybe 6 degrees, whatever the temperature is today. I'm quite pleased, but I'm in good shape and I expect big things this year. Thank you. Ja tässä päivän kunniataulu Steve Bagley kertoi tuossa, että tämä on paras tulos, mitä hän on näin kylmässä koljassa säässä heittänyt. Hän on erittäin hyvässä kunnossa ja kyllähän tuo tulos 87-58 sitä kertoo. Kunniataulu on komeaa luettavaa. Aki Parviainen 82-47 ja Pietari Skyttä 3-79-02. Seppo Räty jäi viidenneksi, mutta tästä siis kahdeksanneksi eli viimeiseksi suomalaiseksi. Mutta tästä on hyvä jatkaa kautta eteenpäin. Soinin kisa on avannut suomalaisen yleisurheilukesän 98.